Tervetuloa Outokummun oudoimmat podcastiin, missä mun haastattelijat nämä vieras. Tämä on teidän podcasti. Ei me tarvii kyllä sellaista. Mistä aloitit tubettamisen? Mikä oli niinku alde? Puhelinnumero löytyy. Tuli korona ja sitten mä yritin olympialaisiin, niin mä rupesin kuvaa, kun uimahallissa ei ollut yleisöä, niin mä sain kuvata sen videon. Eli tässä katsotaan. Monta kissaa minulla on. Vasen käsi oli kuitenkin. Mä sanoisin, että 6-7. Ja vielä takakädellä otin tuolla. Kaiken välillä. Leena Korhonen. No lähellä. Ei ole Korhonen paikan päällä. Lemppari, karkkipussi tai irtokarkki? S-hässäkkä, mutta sen tekeminen on lopetettu. Muistatko sitä S-hässäkkä? Paras karkkipussi. S-hässäkkä. Muistako jengi? S-hässäkkä. Paras ylivoimisesta. Viimeinen kysymys. Mitä mä kysyn? On sun paras niinku puristamaan niinku mehu tai tehnyt? Palkintoihin viittaavaa tai sitten viittaavaa. Ai vitsi, kun näitä on niin hyviä. No mä en viitti paljastaa, kun tää voi paljastaa mehumähinä finaalin voittaja. Mutta se Honeycrunch omena oli silloin ekan kerran, kun sitä muistin, se oli unohtumaton kokemus. Niin mä ostan sen. Jos saatiin haastatella. Kiitos Muistainen kokemus. Joo, Outokummusta paras podcast, pistäkää tilaukseen. Lisää jaksoja tulossa joka viikko torstaisin.